Minkälaista on kertoa omasta osaamisesta? Se vähän ujostuttaa. Mukava itkään. Just nimenomaan sitä, ettei kehu liikaa. En osaa tuohon oikein vastata. Tämä piirtämisjuttu ja muutamat asiat on tämmöiset, jos on joku tommonen homma, joka tietää, että handlaa, niin siitä mä kyllä ihan mielelläni innossani selitän. Sitten voisi olla joku toinen ala, jossa pitäisi ehkä vähän imurrella ja kaarella, että no, oli vaan tässä mitään näytettävää. Ehkä vähän kiusallista. Omasta osaamisesta on sinänsä niin kuin helppo kertoa, että minä osaan sitä ja tätä, mutta sitten jos mä saan sitä positiivista palautetta, niin se on vähän niin kuin noloa melkein ottaa vastaan, että en mä voi osata noin. Että meidät on opetettu nuorempana, että se ylpistää, jos sitä vanhemmat olisi kehunut päässä. Mä rakastan. Sitä pitää ehkä vähän miettiä, mitä sanoo. Omaa osaamista voisi ehkä arvostaa vähän enemmän. Vaatimattomuus kaunistaa ja työ puhukoon puolestaan. Kyllä sitä hyvälle tuntuu aina kehulla. Minusta on kiva nauttaa osaamista.